Tervehdys. Tuossa pari päivää sitten pelattiin kaveritten kesken täällä meikällä biljardi-turnaus. Ja sitten kun se turnaus oli ohi, niin vähän sillä vitsinä heitettiin, että olisi kiva saada ne tulokset tuonne Suomen Biljardiliiton nettisivulle. No, siinä illan päälle sitten otin tällaisen kuvakaappauksen ja laitoin sen tuonne Faseen, Facebookiin. Suomen Biljardiliiton nettisivusta ja siellähän ne meidän tulokset on. Kestilän viikkokisoissa tasainen vääntö ja tulokset siellä. No, hyvin pian tätä alettiin epäillä kuvan manipulaatioksi niin siellä Faseessa kuin muun muassa tänä iltana sitten tuolla lentopallossa, kun siellä pelattiin. Mutta käydäänpäs katsomassa ihan näin live-videon välityksellä, että miltä se Suomen Biljardiliiton nettisivu nyt näyttää. Näin päästiin tänne Suomen Biljardiliiton nettisivulle ja siellähän ne tulokset edelleen ovat. Siinä on tullut näköjään joku muukin uutinen tuohon väliin. Kestilän viikkokisoissa tasainen vääntö, tulokset siinä. Ja tätä voi ihan näin rullaillakin tätä nettisivua. Eli ei ole kyse kuvamanipulaatiosta, mutta olisiko kyse videomanipulaatiosta?